Minkä takia minä aloin käyttämään paljasjalkakenkiä yli 10 vuotta sitten? Voin vannoa, että syy ei ole se, mitä sinä luulet. Moi vaan! Minä on Matti, paljasjalkafysio ja kansainvälisen The Food Collectiven jalkanörtti. Minä olen täällä kertomassa sinulle tarinoita ihmisenä olemisesta ja liikkumisesta paljain jaloin ja paljasjalkakengillä. Ja nyt ihan ensimmäiseksi minä ajattelin kertoa sinulle tarinan siitä, miten minä aloin käyttämään paljasjalkakenkiä yli 10 vuotta sitten. Minä elin mun lapsuuteni kultaisella 80-luvulla ja käytin varmasti ihan samoja lenkkareita kuin kaikki muutkin sen ajan lapset. Teini-ikäisenä minusta tuli hevari ja ne lenkkarit vaihtui maihareihin ja kesäisin nahkaisiin mustiin kävelykenkiin. 18-vuotiaana minä aloitin sitten harrastamaan capoeiraa ja muistan lämmöllä Lappeenrannan monitoimitalon eli Monarin tiilistä tehdyn laattakivilattian, johon omani ja monen muunkin harrastajan jalkapohjat aukesivat monta kertaa, kunnes ne sitten vahvistuivat, eivätkä enää vaivanneet, mikä oli ihan kiva juttu. Samoihin aikoihin kenkätyyli muuttui niistä maihareista enemmän tuommoiseen tasapohjaiseen skeittikenkään tai tennareihin, joita käytettiin sitten pitkälle sinne lähemmäs tai aina sinne 30 ikävuoteen asti ennen kuin sitten siirryin paljasjalkakenkien käyttöön. Pienenä kuriositeettina voi sanoa, että minä tykkäsin silloin viimeisinä aikoina, kun minä tavallisia kenkiä käytin, niin minä käytin niissä tennareissa tennissukkia ja villasukkia. Ja minä menin tällaisella kombinaatiolla pitkälle kesään asti ennen kuin minä sitten raaskin jättää ne villasukat pois sitä välistä. Villasukat on oikeastaan nyt edelleen ainoat sukat, mitä minä tykkään käyttää, mutta eipä tulisi mieleenikään enää täyttää kenkää sillä määrällä fyllinkiä. Saati sitten käyttää tavallista kenkää. Minun isällä on ehkä lättäjaloista lättänin jalka. Ja toisaalta mun äitillä on sitten tämmöinen hyvin korkeakaarinen ja jäykkä jalka. Ja voisi kuvitella, että minun jalka olisi sitten jostakin sitä väliltä, mutta lapsena minulla on aina sanottu, että minulla on lättäjalka. Mutta eipä sillä ole sitten ikinä oikeastaan mitään tehty, eikä minulla toisaalta ole silloin eikä nyttenkään ollut mitään ongelmia mun jalkojen kanssa, mitä minä olisin kokenut, että pitäisi alkaa ratkaisemaan tai korjaamaan nyt vaikka siirtymällä paljasjalkakenkien käyttöön. Joten sinulla saattaa nyt sitten herätä kysymys, että minkä takia tai mikä oli se motiivi sille, että minä aloin käyttämään paljasjalkakenkiä. Minä luin kirjoja. Etenkin 2 opusta, Katie Bowmanin Move Your DNA ja Anatomy Trainsin teoriakirja on jäänyt vahvasti mieleen. Minä olin ehtinyt tehdä vuoden töitä fysioterapeuttina Kauhavan perimmäisen pellon takana olevassa pienessä fysioterapiayrityksessä, kun tapahtui sillä tavalla, että minä päädyin ostamaan sen yrityksen liiketoiminnan omiin nimiin ja jatkoin sitten toiminimellä hommia. Minun fysioterapeuttinen urapolku ja jatkokouluttautuminen on aina seurannut minun omia mielenkiinnon lähteitä ja se on todennäköisesti muodostunut aika erilaiseksi kuin mitä semmoinen perus jatkokoulutuspolku fysioterapeutilla on. Tosin en tiedä, koska en ole sitä peruspolkua käynyt. Minä aloin kiinnostumaan ihmisen liikkeestä ja siitä, miten keho liikkuu silloin, kun me liikutaan. Ja tälle alkoi tosiaan luomaan semmoista vahvaa teoriapohjaa paremmin kuin mitä ikinä koulussa oli opetettu. Tosiaan ensimmäisenä Katie Bowmanin Move Your DNA-teos, jonka pariksi tuli sitten Anatomy Trainsin teoriaopus ja sitä seuranneet monet koulutukset. Ja kolmanneksi pyöräksi ja muodostamaan tätä nyt muodostuvaa kolminaisuutta tai trioforcea tuli Ido Portal, israelilainen liikkumisen opettaja, jonka movement-filosofiaan minä aloin siinä samoihin aikoihin tutustumaan. Katie Bowmanin Move Your DNA toi ensimmäistä kertaa mieleen ajatuksen liikkeestä ravintona. Siitä, että kun me liikutaan, niin meistä tapahtuu painetta ja venytystä ja jännitettä ja kiertoja ja monia muita mekaanisia elementtejä ja kuormitustekijöitä, joita meidän solut tarvitsevat samalla tavalla kuin ne tarvitsevat ruoan mukanaan tuomia ravintoaineita tai happea, mitä me hengitetään ilmasta. Katin kirjoituksista nousi myös ymmärrys siitä, kuinka tärkeä luonnollinen liike on ihmisen keholle. Eli liike, mitä meidän pitäisi pystyä tekemään vaan siltä pohjalta, että me ollaan ihmisiä. Sieltä nousi myös ajatus tämmöisestä ristiriidasta tai mismatch-teoriasta, että miten me liikutetaan meidän kehoa siinä ympäristössä, missä me eletään, suhteessa siihen, minkälaista liikettä se meidän keho oikeasti tarvitsee. Anatomy Trainsin ja sitä seuranneiden fascia-opintojen kautta minä opin tarkastelemaan kehoa kokonaisuutena. Minulla oli fysioterapiakoulun aikana tosi hankala saada kiinni siitä, että miksi ihmisille tulee ongelmia kehojensa kanssa, lukuun ottamatta nyt tietenkin loukkaantumisia ja vammoja. Et ei se voi kaikki olla vaan ikääntymistä. Ja tietenkin passiivisen elämäntavan haitoista puhuttiin paljon, mutta se jäi enemmän semmoiselle aineenvaihdunnalliselle tasolle kuin sitten, että mitä sillä fyysisellä tasolla tapahtuu meidän soluille.
Ja nyt oppimalla lisää fasciasta minä aloin ymmärtämään sen roolia kehon rakenteellisen eheyden ylläpitäjänä ja myös sitä, miten keho hyödyntää sitä fascian elastisuutta silloin, kun me liikutaan. Sitä kautta alkoi myös konkretisoitumaan se, että mitä meidän kehon soluille ja kokonaisuudessaan koko keholle tapahtuu silloin, kun se jää ilman sitä liikettä ravintona, mistä Keiti puhui. Minä opin myös tarkastelemaan kehoa ja liikettä ulkoa sisäänpäin, tavallaan kokonaisuudesta kohti yksityiskohtaa, eikä niinkään sisältä ulospäin, kuten nykylääketieteessä on tapana. Että ensin tarkastellaan sitä ongelmallista yksityiskohtaa, jonka ongelmat todennäköisesti ovat seurausta sitä, että se kokonaisuus ei toimi kunnolla, ja sitten mennään katsomaan sitä kokonaisuutta, jos ehditään. Ido Portalin movement-filosofiaan tutustuminen ja hänen workshopissaan käyminen toi sitten tämmöistä raikasta konkretiaa tälle teoriapohjalle. Mä en ole ikinä oikein tykännyt käydä salilla, koska minun mielestä se yksittäisen lihaksen tai lihasryhmän harjoittaminen on vaan tylsää, eikä se pitkällä tähtäimellä oikein vie mihinkään. Liikkuvuusharjoittelu on jo paljon mielekkäämpää ja sinänsä jo parempi juttu kuin sen yksittäisen lihaksen tai lihasryhmän harjoittaminen, mutta mitäs jos myös sen sijaan mentäisikin vielä pykälä pidemmälle ja harjoitettaisiin liikettä. Ja kun me harjoitettaisiin liikettä ja liikkumista, niin me saataisiin siinä samalla harjoitettua niitä yksittäisiä lihaksia, lihasryhmiä, nivelien liikkuvuutta ja kaikkea mitä se liikkeen tuottaminen tarvitsee ja samalla meistä tulisi taitavampia liikkujia. Ido puhui paljon myös luonnollisesta liikkeestä, esimerkiksi kyykystä ihmisen lepoasentona eikä niinkään tämmöisenä vahvistavana harjoituksena. Hän sanoi, että keho on liikkumista varten tehty ja siitä tulee sellainen kuin mitä sinä sillä teet. Jos sinä liikutat sinun kehoa paljon ja monipuolisesti, niin sinun keho antaa sinun liikkua ja tulee paremmaksi sitä mukaan, kun sinä haastat sitä tekemään vaikeampia asioita. Jos sinä et liikuta sinun kehoa, niin sinun kehosta tulee huonompi liikkumaan, mikä luo ongelmia niihin tilanteisiin, kun meidän pitää liikkua. Kun kehoa nyt sitten tarkastelee kokonaisuutena, on helppoa ymmärtää jalkojen rooli ja merkitys sen rakenteellisena ja toiminnallisena perustana. Jalat eivät kuitenkaan ole samanlainen perusta kuin mitä meille ehkä perustasta ensimmäisenä tulee mieleen, sillä sen lisäksi, että niiden pitää tarjota sitä tukipintaa ja tukevuutta, niiden pitäisi pystyä myös liikkumaan. Ihmisen lokomotiivisen liikkeen eli paikasta toiseen siirtymisen eli kävelyn tulisi olla mahdollisimman tehokasta ja taloudellista, jotta meille jäisi energiaa tehdä muita asioita. Ja kuten aikaisemmin sanoin, niin keho on evoluution saatossa oppinut hyödyntämään sitä fascian elastisuutta tämän liikkumisen tuottamiseen sen sijaan, että sen tarvitsisi käyttää lihasvoimaa, mikä taas kuluttaa energiaa. Sen elastisuuden hyödyntäminen on käytännössä ilmasta, mutta se tarvitsee liikettä ja liikkeen tapahtumista meidän nivelrakenteessa, jotta me pystytään rekrytoimaan sitä. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka jalkaterän pronaatio, eli sen joustoliike askeleen tukivaiheen aikana, jonka pitäisi tapahtua jokaisella askeleella. Jalkaterän pronaatio ei ole asia tai liike, mitä sinä itse teet silloin, kun sinä kävelet, vaan se on liike tai liikesarja, mikä tapahtuu sinulle reaktiona siihen, että sun kehon paino tulee sun jalan päälle suhteessa siihen alustaan, millä sä oot kävelemässä ja siihen, miten maan painovoima vetää sinut alaspäin ja maan vastavoima työntää ylöspäin. Kun nämä kaksi voimaa kohtaavat toisensa sun nivelrakenteissa, ne alkavat liikkua suhteessa toisiinsa, tuottaen venytystä, joka kohdistuu sun jänteisiin ja fasciarakenteisiin, jotka sitten ottavat sen venytyksen vastaan ja palauttavat sen takaisin liikkeeksi, joka vie sinulta kävellessä eteenpäin. Jos tätä liikettä nyt sitten häiritään jollakin ulkopuolisella rakenteella, niin se ei tapahdu kunnolla tai pahimmassa tapauksessa sitä ei tapahdu ollenkaan. Jos liike ei pääse tapahtumaan, niin keho ei pysty hyödyntämään sitä fascian elastisuutta liikkuessa ja liike tuotetaan enemmän lihastyöllä, mikä taas kuluttaa enemmän meidän energiavarastoja. Jos liike ei pääse tapahtumaan, niin se liikkumaton osa jää paitsi sen mekaanisen kuormituksen tuottamasta ravinnosta, eli paineesta, venytyksestä, jännitteestä ja kierteestä. Ilman näitä sun solut ja kokonaisuudessaan myös koko liikkuva keho ei toimi kunnolla. Jos liike ei pääse tapahtumaan kunnolla, voit olettaa, että joku osa sun kehossa liikkuu suhteessa enemmän, ylikuormittuu ja alkaa oireilemaan sen seurauksena, että joku toinen osa liikkuu vähemmän. Tämä ohjaa meidän huomioon tietenkin siihen ylikuormittuneeseen ja oireilevan osaan, eikä me huomata sitä osaa, minkä takia se toinen osa on ylikuormittunut, koska me ei katsota sitä kokonaisuutta. Siellä olet varmaan jo arvaamaan, että minkä takia minä aloin käyttämään paljasjalkakenkiä.
Minulla ei ollut mitään fyysistä ongelmaa, mitä minä halunnut alkaa ratkomaan sillä paljasalkakenkien käyttöön siirtymisellä, vaan sen sijaan minun tieto ja ymmärrys kasvoi siihen pisteeseen, että minä havainnut enää mitään järkeä käyttää jalkineita, jotka estävät sun jalkoja ja kehoa tekemästä niitä asioita, mitä niiden pitäisi kävellessä ja liikkuessa pystyä tekemään. Minun ensimmäiset paljasalkakengät oli Vivo Barefootin jotkut kankaiset tennarit, joiden mallin nimeä minä en kuoleksenikaan nyt enää muista. Sen jälkeen on tullut käytettyä Filmaxia, Lemsiä, Leguanoa, Pelenkaa, Wildling Shoesia ja nyt viimeisimpänä Vaistoan kenkiä. Kohtalon johdattelemana minä päädyin 20-luvun alussa kipukaupalle töihin ja kannankin siellä tälläkin hetkellä omaa korttani kekoon Vaistoa paljasalkakenkien suunnittelutiimin apuna. Mikäli sinulla on Vaistoan paljasalkakengät jalassa, niin ehkä on hyvä tietää, että siinä vaiheessa kun me alettiin ensimmäisiä kenkiä suunnittelemaan ja miettimään esimerkiksi sitä lestin muotoa, niin minulla oli sormeni pelissä ja ehkä myös varpaani siinä monella tapaa. Tämä tarina alkaa nyt olla tässä. Jos sä haluat jatkossa kuulla lisää tarinoita ihmisenä olemisesta ja liikkumisesta paljain jaloin tai paljasalkakengillä myös muidenkin suusta kuin pelkästään minun suusta, niin laitapa tämä kanava seurantaan. Mikäli tämä herätti sinussa jonkinlaisia ajatuksia, niin jätä niitä ihmeessä tuohon kommenttikenttään ja minulta kiinnostaisi myös kuulla, että minkä takia sinä olet siirtynyt käyttämään paljasalkakenkiä ja erityisesti se, että mitä sinä olet saanut irti niistä. Minä kiitän sinulta mielenkiinnosta ja toivottavasti me nähdään seuraavassa videossa. Siihen saakka, moi vaan!